meillä mun kaksivuotias poika, tai meidän kaksivuotias poika herää aina aamulla, se nostaa sormen pystyyn ja huutaa HJK sässässä. Ja kyllä 3 pistettä täältä olisi aika huikea, koska sitten mä voin kertoa, että hei, tuli voitto, että HJK. Ja sehän, hän sanoo aina, että HJK voittaa tietenkin. Niin kyllä se on koko perheen juttu silloin, että se on myös tuli aina vaimolle samalla. Yeah, I would say I'm so happy to be among the people that will play tomorrow and my first game in the Europe game and with OEK, I'm so glad and I'm ready to give everything tomorrow. Thank you. Miltä toi kenttä tuntui? Ihan ok mun mielestä. Kun on Veikkausliigassa pelannut, siellä on vähän minkälaista kenttää, niin on varautunut melkein mihin vaan. Mä oon ihan, ihan tyytyväinen tuohon. Kyllä tossa voi pelaa. Pozdrav za sve navijače Helsinkija i pozdrav za sve ljude koji nas prate. Hvala. Hola, mi nombre es Alfredo Morelo. Quiero mandar un saludo especial a todos los hinchas del HJK. Un abrazo muy grande. Mañana va a ser un gran día de triunfo. Un abrazo. Nihon no minasan, ashita wa Europa League no yobio sen ga hajimarimasu. Honsen ni mukete mazu wa away de shikkari katte home ni ikitai to omou node nihon kara mo oen shite kudasai. Ensimmäinen europeli, jännittääkö? Ei, kyllä tää on ihan rutiinin menee enää. Ei mitään.